Netti on iso osa nykyään arkipäivää. Siellä tulee vietettyä paljon aikaa, tulee katsottua videoita ja katsottua mitä kaverit tekee, julkaistua kuvia, edittyä tietoa ja kaikkea muuta mahdollista. Mutta koska netti on niin paljon käytetty ja laaja ja siellä on paljon ihmisiä, niin siihen liittyy myös tietyt riskit. Ja niistä mä aion nyt puhua, että miten sä voit suojautua niiltä riskeiltä. Eli liikkeelle kannattaa oikeastaan lähteä siitä, että sä tarkistat sun profiilin tiedot. Mitä siellä näkyy, näkyykö siellä sun ikä ja oikea nimi, paikkakunta ja tarviiko niiden näkyä siellä ja keille kaikille se näkyy. Eli kannattaa oikeastaan melkein kaikki laittaa yksityiseksi, mitkä vaan pystyy, tai silleen, että ne näkyy vaan niille parhaimmille kavereille, koska sillä sä suojelet itseäsi tosi hyvin, kun muut ei tiedä susta semmoisia asioita, mitä niiden ei välttämättä tarvitse tietää. Sitten kun sä julkistat kuvia tai videoita, niin on hyvä miettiä sitä, että sitä ei välttämättä saa ikinä enää sieltä netistä pois. Netissä kaikki levii tosi laajalle ja nopeasti ja ihmiset saattaa kopioida toistensa kuvia ja vaikka mitä kaikkea. Eli kannattaa miettiä tosi tarkkaan se, että miten sinne julkistaa ja ketkä sen näkee ja että haittaako se, että jos sitä ei saakaan enää sieltä pois, että onko se ihan ok, jos se 3 vuoden päästä tulee se sama kuva vastaan. Eli se kannattaa ihan niin kuin pohtia alusta alkaen, että mitä kuvia julkistaa ja mistä. Ja varsinkin jos otat kuvia sun kavereista tai kaveriporukasta tai perheenjäsenistä tai oikeastaan missä vaan tapauksessa, missä siinä kuvassa joku muu kuin sä, niin muista kysyä aina lupaa, että saako sen kuvan julkistaa ja onko se ok. Koska se on ihan kohteliaisuussääntö ja jos se ei ole toiselle ok, niin hän voi sitten yrittää toista kautta sen poistaa. Ja ei se muutenkaan ole kiva, jos esimerkiksi sustakin joku kaveri julkistaa semmoisen kuvan, mistä sä et tykkää yhtään ja sitten kaikki muut näkee sen. Eli kannattaa olla kohtelias ja aina kysyä lupa muiltakin. Sitten se on kaikille ok ja ei tarvitse enää mitään myöhempiä jälkiselvittelyitä tehdä. Sitten oikeastaan kaikista palveluista, mitä sä käytät, tai sivustoista tai ihan mistä vaan, niin sun kannattaa lukea ja tutustua tosi tarkkaan niihin ohjeisiin ja sääntöihin ja velvollisuuksiin ja kaikkeen muihin, mitä siellä lukee, koska ne oikeastaan, ne koskee sua ja sitä, mitä sä teet. Siellä on sulle niin kuin tietyt ohjeet. Ja jos sä toimit päinvastoin, kun niissä sanotaan, niin sit se on oikeastaan sun vika ja sit sua voidaan syyttää. Eli ihan oma edun vuoksi kannattaa tutustua tosi tarkkaan jokaisen sivuston niihin omiin sääntöihin ja rajoituksiin, että mitä sä saat tehdä, mitä sä saat julkistaa, miten sun pitää käyttäytyä, saatko sä puhua tietyllä sivustolla tietystä asioista ja kaikkea tällaista. Eli niihin kannattaa aina tutustua. Viimeistään nyt, jos et ole aikaisemmin tutustunut. Sitten kun sä käytät nettiä, niin sun on hyvä kiinnittää huomiota tiettyihin asioihin. Eli netissä liikkuu paljon huijareita, jotka yrittää, ne voi yrittää oikeastaan mitä vaan. Ne voi yrittää viedä sulta vaikka rahaan tai sitten ne yrittää saada sulta tiedot ja käyttää niitä hyväksi johonkin muuhun. Joten kannattaa olla tosi tarkkana siitä, kenelle sä kerrot ja mitä. Ja onko kaikki oikeasti totuudenperä, että kuulostaako joku liian hyvältä ollakseen totta. Eli nyt on aika paljon ollut netissä kaikkia näitä tämmöisiä kisoja ja muita huijauksia, missä sä jätät sun tietyt tiedot, niin saat vaikka ilmaiseksi iPhonein tai jotain muuta vastaavaa. Niin kannattaa olla tosi kriittinen. Jos joku kuulostaa oikeasti liian hyvältä, niin silloin se aika usein on liian hyvä ollakseen totta. Ja tämmöisissä tilanteissa, missä et ole ihan varma, että onkohan tämä nyt oikea kisa vai ei, tai voikohan tämä ihmiseen luottaa tai muuta, niin kannattaa tutustua tarkemmin vaikka siihen ihan alkuperäiseen sivustoon tai yrittää etsiä sitä tietoa tai ihan vaikka kysyä jolta, että onkohan tämä ihan totta, että kannattaako tähän niin kuin luottaa. Et silleen se yleensä selviää, että mieluummin aina vähän aikaisemmin tutkii ja pohtii sitä asiaa ennen kuin tekee mitään semmoista, mitä sä et voi sitten enää peruuttaa. Eli järki käteen ja pohtii oikeasti järjellä sitä, että voiko oikeasti olla näin hyvä tuuri, että jos sä laitat nimen tähän, niin sä saat ilmaisen Applen seuraavana päivänä postissa. Sitten se on myös valitettava fakta, että vaikka sä itse olisit miten varovainen ja tutustunut asioihin, niin silti voi netissäkin sattua jotakin. Eli näitä tilanteita varten sun kannattaa oikeastaan jo etukäteen miettiä, että jos jotain tämmöistä kävisi, niin kehen sä oot yhteydessä, mistä sä saat apua, miten se tilanne ratkee. Eli oikeastaan aina jos tuntuu siltä, että tästä saattaa tulla jotain myöhempää juttua, niin kannattaa ottaa vaikka kuvakaappaus asiasta tai tallettaa viestit tai jotain muuta vastaavaa, niin se auttaa sitä jälkiselvittelyä ihan hirveästi, kun sulla on jotain todistusaineistoa.
Ja sitten tosiaan pohtia sitä, että missä tilanteessa sä otat yhteyden mihinkin, että otatko sä yhteyden suoraan vaikka poliisiin vai otatko sä ylläpitoon, otatko sä vanhempiin. Ihan oikeastaan kaikki tämmöinen kannattaa pohtia etukäteen aina kun sä teet, koska joka teolla on kuitenkin seuraukset. Että vaikka sä olisit itsekin tosi varovainen, niin silti sieltä saattaa tulla vastaan semmoinen tilanne, millä sä et voikaan mitään. Eli kannattaa pohtia etukäteen, että mitä tehdään ongelmatilanteessa ja miten sä voit todistaa sen tietyn asian, että näin on käynyt. Oikeastaan netissä sä pärjäät hirmu pitkälle sillä, että sä oot itse vaan varovainen ja vastuullinen ja käyttäydyt oikein. Ja tiedät, mitä tehdä, jos tulee joku tämmöinen tilanne. Että vaikka ei omalle kohdalle sattu, niin saattaa tulla vaikka kaveri, mille on käynytkin ikävästi. Tai joku muu ihan vaan tuttu siellä netissä kävijä ja sille on käynyt ikävä tilanne. Niin sit sä tiedät, että miten pitää toimia ja mitä on tapahtunut. Mutta niin, näiltä ei voi välttyä, kun ihmiset on paljon tekemisissä keskenään ja netti varsinkin, kun siellä kuka vaan voi olla niin kuin kuka tahansa ja hirveästi feikkiprofiileita sun muita, mutta oot vaan varovainen ja tarkkaavainen ja et usko kaikkea, mitä kuulet. Kannattaa vielä lopuksi tutustua tuohon meidän aikaisempaan iRights-videoon, missä kerrotaan vähän sun jokapäiväisistä oikeuksista netissä ja sitä, mitä siihen kuuluu. Ja se on oikeasti hyvä asia tiedostaa, että mitä kaikkea sulla on oikeus tehdä ja mitä ei ja mitä sä saat tehdä. Eli kannattaa ehdottomasti tutustua vielä siihen. Eli oikeastaan tämän voisi tiivistää siihen, että sä itse vaikutat tosi paljon siihen, miten turvallinen sun oma netti on ja mitä sieltä tulee vastaan. Eli kun oot vaan itse varovainen ja pohdit tarkkaan, mitä julkaiset ja tiedät sun omat vastuut ja oikeudet ja velvollisuudet ja säännöt ja kaikki tämmöistä, niin ei pitäisi tapahtua mitään sen kummempaa. Ja sitten jos tapahtuu, niin muista, että apua on aina lähellä.